Tämä on kaikkein rauhallisin aika päivästä taksikaupungissa. Kaikki taksit nukkuvat. Sanoinhan, että he kaikki nukkuvat. Nyt on parempi. Taksit tarvitsevat leponsa, sillä heillä on edessään hyvin kiireinen päivä. Taksit. Yötä päivää pyörät pyörii. Taksit. Pitkin kaupunkia ne hyörii. Taksit. Tämä paras kyytiaika on. Lähde mukaan tapaan. Lähde mukaan vaan. Oikean vasempaan tuttua on tää. Aina ajetaan vaikkoi sadesää. Kaikki vanhat tutut kohtaamme. Lähde mukaan tapaan. Oh, lähde mukaan vaan. Lähde mukaan.